Mutta nyt asiaa kielten opiskelusta, nimittäin yhä harvempi valitsee enää niin sanottuja valinnaisia kieliä, eli opiskelee pelkästään pakolliset englannin ja ruotsin. Ja mihin tämä johtaa, niin vieraana Mikko Vieltojärvi, asiantuntija EK:sta. Hyvää huomenta. Ja vieressä Lotta Westerlund, olet varatoimitusjohtaja saksalais-suomalaisesta kauppakamarista. Huomenta. Mikko, miten tärkeää elinkeinoelämän näkökulmasta liikebisneksessä, kun toimitaan, niin on osata muita kieliä kuin englantia? Meillä yrityksessä selkeästi käytetyimmät kielet on suomi, englanti ja ruotsi, mutta on hyvin yleistä käyttää myös muita kieliä. Eli ihan päivittäisessä käytössä on laajempikin kielivarasto ja se on silloin tosi tärkeää. Et kyllähän tämä niin kuin kaupankäynnissä, viennissä, meillä on 24 000 vientiyritystä, niin se edesauttaa. Meillä ei varsinaisesti ole Suomessa hirveästi tällaisia niin kuin luontevia etuja, että meidän ei kannata antaa kilpailijoille tasoitusta. Ja yksi on tässä se, että jos me pystytään myymään ihmisille äidinkielellä, niin se varmasti auttaa aina. Ja sen takia on tosi tärkeää, että myös muita kieliä osataan Suomessa. Onko Saksa tässä nimenomaan ykköskieli? Saksa on iso vientimaa Suomelle, eikö niin? No Saksa on iso vientimaa, mutta sanotaan, että kyllä ihan yhtä lailla tärkeää on Ranskaa, Espanjaa, monia muitakin kieliä. Onko jotain, sanoisitko, kysyn vielä näin, että minkälaisissa tehtävissä liike-elämässä jonkin muun kielen kuin englannin ja ruotsin osaaminen ja suomi tietysti niin on välttämättömyys? No kyllä se yleisesti ottaen, että mitä niin kuin, vaativampiin tehtäviin yrityksessä tähtää, niin sitä tärkeämpää osata kieliä. Että johdossa asiantuntijatehtävissä. Mutta toki sitten meillä siinä alakohtaisia eroja palvelualalla on tosi tärkeää tai niin kuin hyödyllistä, mitä enemmän osaa kieliä. Ihan tuolla niin kun puhutaan hotelleista, matkailupalveluista, niin varmasti on hyötyä, jos osaa saksaa, ranskaa, espanjaa, Kiinaa, mitä tahansa, mistä turisteja tulee. Kyllä. Miksei, onko teille, Lotta, selvinnyt saksalais-suomalaisessa kauppakamarissa, että miksei Saksa kiinnosta? No vähän se on meille mysteeri, kun otetaan huomioon, että Saksa on Suomen tärkein vientimaa ja sitten vielä Saksalla tavoittaa sen lisäksi Itävallan ja Sveitsin, että markkina-alue on aika suuri ja niin mä luulen, että oikeastaan ehkä enemmän kuin kyse siitä, että kiinnostusta ei olisi, niin on ehkä siitä, että tietyllä koulutuspoliittisilla päätöksillä on myöskin vähän ohjattu siihen, että kielten opiskelu ei välttämättä ole ylipäätänsä nuorten niin kuin prioriteettilista esimerkiksi lukioissa, koska toi korkeakoulun valinta on vähän muuttunut ja matemaattiset luonnontieteelliset aineet painottuu ja kaikkea muuta. Siellä on vähän pelko siitä, että millä mä saan ne parhaat pisteet ja pääsen eteenpäin. Se, että onko se aina järkevää sitten vaikka niin kuin työelämän kannalta, niin ihan toinen asia. Ja sitten jos mietitään, että mistä niin kuin kielen oppiminen lähtee, me puhutaan ala-asteikäisistä ja esikouluikäisistä lapsista, joille vanhemmat tekee valintoja. Et vanhemmatkin tekee niin kuin lasten parhaasta ajatellen ja miettivät, että no millä tämä lapsukainen pääsee pitkälle. Ehkä tähän osittain myös vähän semmoisia varmoja valintoja, mutta niin kuin tuossa mainitsit, niin Suomi on vientimaa. Ja ei kaikista ei tarvitse tulla kielitieteilijöitä, mutta semmoinen kielitaito, jolla pystytään oikeasti niin kuin tekemään kauppaa, luomaan suhteita, luomaan luottamusta kumppanissa, niin olisi kyllä, niin kuin mä näkisin, että Suomen liike-elämän etu olisi, että sitä osaavaa populaa olisi. Niin. Jos mä otan tähän vähän lukuja, että saadaan tämä mittakaava selville, niin Saksan opiskelu on pudonnut noin 20 000 opiskelijasta 2,000 opiskelijaan, eli siis 10-kertaistunut, tai siis Niin, käänteisesti kertautunut. Ja sitten tämä lasku edelleen jatkuu, mutta mitä Lotta, sulle on ollut hyötyä saksan kielestä? Oi voi. No, mä oon siis aikoinaan opiskellut itse saksaa pääaineena Helsingin yliopistolla, eli mä päätin mennä sinne syvään päätyyn. Vähempikin olisi varmaan riittänyt ihan vaan niin kuin monien työtehtävien kannalta, mutta tällä hetkellä tässä työssä, jossa nyt olen, niin en olisi voinut olla ilman niitä opintoja, ilman sitä, että olen asunut aikoinaan Saksassa. Suomessa on paljon työtehtäviä, joissa vaaditaan oikeasti aika syvällistä ymmärrystä ja ihan todella kattavaa ja hyvää kielitaitoa. Ja erityisesti ne on tuolla viennin ja viennin edistämisen alalla. Ja se ei tarvitse suinkaan olla pelkästään Saksa, niin kuin mainitsit, niin Euroopassa on isoja muita kieliä, maailmassa on isoja muita kieliä. Et se, mikä mua vähän huolettaa, on se, että aika paljon pelataan yhden kortin varaan. Eli englanti. Niin, tekoäly kuitenkin kehittyy aikamoista vauhtia ja nythän pystyy periaatteessa tällä hetkellä Google-kääntäjällä operoimaan, että kun puhuu siihen puhelimeen jotakin ja kääntää sen mille tahansa kielelle, niin se hoituu ja jatkossa tämä varmaan vaan paranee. Niin miten suhtaudutte tähän tekoälyn tuomaan tämmöiseen mahdollisuuteen? No, tekoäly yleisesti tuo
uusia mahdollisuuksia ja kannattaa hyödyntää ehdottomasti. Mä itse kuitenkin edelleen näen vahvasti sen, että tekoäly ei yksin riitä. Eli siinä, niin kuin mitä Hanna mainitsi tuosta luottamuksen rakentamisesta, niin mä vähän olen vielä niin kuin aika varovainen sen suhteen, että pystytäänkö me rakentamaan ihmisten välille luottamusta siinä, että meillä on tekoäly välissä. Ja sen takia se tulee vielä myöskin tämä niin kuin kulttuurin vahvemmin ymmärtäminen sen kielen oppimisen mukana. Että kyllä mä pidän kielen oppimista tosi tärkeänä jatkossa. Tämä on just se. Tämä on se, mitä ei voi niinku ohittaa. Et sitä ei ainakaan tällä hetkellä. Saa nähdä, mihin mennään tekoälyn kanssa, mutta toistaiseksi se on hirveän huonosti pystynyt vielä kulttuurieroja kääntämään. Ja me törmätään meillä bisneksessä ihan jatkuvasti siihen, että vaikkapa nyt Saksa, josta suomalaiset ajattelee, että ollaan aika samanlainen itse asiassa markkina. Se tuntuu niin tutulta. Tässä ihan lähellä ja tehty tässä vaikka kuinka monta vuotta, 100 yhteisiä juttuja. Ja onkin turistille aika lailla sama, että onko Suomessa reissaa vai Saksassa. Mutta sitten kun aletaan tekemään bisnestä, niin yhtäkkiä sieltä löytyy aika niin kuin oikeasti aika isojakin kulttuurieroja johtamisessa, hierarkiassa, luottamuksen rakentamisessa ja kannattelussa, kaikenlaisessa viestinnässä. Ja jos ei näitä hallitse, niin mekin nähdään tuolla, meille tulee aika usein aika isojakin niin kuin huolia sit meidän jäsenistöltä ja asiakkailta, joita me sitten yritetään ratkoa tämän kulttuurisen ymmärryksen kautta. Ja se tulee kielen mukana. No mitä te sanoisitte, että jos nyt haluttaisiin tätä kielten asemaa nostaa opintovalinnoissa, niin mitä pitäisi tehdä? Ihan tosi tärkeää on se, että meillä olisi kielivalintoja mahdollista tehdä kouluissa. Et nythän meillä lapset on tosi epätasa-arvoisesta asemassa sen mukaan, että missä he sattuu asumaan, mitä koulua käymään. Onko valinnaisena siellä niin kuin pelkkä Saksa, Ranska esimerkiksi, vai onko siellä laajempaa pakettia? Et tässä me tarvitaan oikeasti kyllä niin kuin laajempaa etäopetuksen hyödyntämistä. Meidän pitää ottaa nämä niin kuin oppimisteknologian tuomat mahdollisuudet ihan täysimääräisesti käyttöön. Se on ainoa tapa, millä me saadaan ne ryhmät kasaan, saadaan niin kuin laajempaa valikoimaa kieliä tarjolle. Et sitähän se lähtee. Ja sitten se, että me täällä puhutaan näiden kielen opiskelun tärkeydestä, niin kyllä se välittyy myös sinne niin kuin perheisiin ja sitten aletaan pohtimaan tosissaan, että pitäisikö lasten opiskella valinnaisia kieliä. Voiko hallitus tehdä tässä jotain? No joo, mä luulen, että siltä osin voi, että onhan se, että kunnille annetaan sinnekin niin kuin tarvittavat resurssit siihen, että tätä opetusta on mahdollista järjestää. Se on yksi asia. Sitten se on ihan, että halutaanko olla jatkossakin vahva vientimaa, niin siitä johtain pitää tehdä tietynlaisia ratkaisuja. Esimerkiksi Tampereella on tehty ratkaisu, että kaupunki oikeasti tukee ja kehottaa ottamaan muitakin kieliä. Siis ei pois englantia, vaan englannin rinnalle. Ja siellä esimerkiksi opiskelee 15% ala-asteikäisistä saksaa, jos verrataan sitä Suomen muihin lukuihin. Niin aivan jotain muuta. Eli niin kuin ihan tämmöisellä vahvalla tukemisella ja suosittelemisella on vaikutusta. Ja sitten mä luulen, että yksi tosi iso asia on toi korkeakouluputki. Koska meidän ei tarvitse saada kaikkia, niin kuin sanottu, niin opiskelemaan sitä kielitiedettä ja vierasta kieltä yliopistoon, vaan se, että meillä olisi insinöörejä, jotka puhuu muita kieliä. Se, että meillä on juristeja, jotka puhuu muita kieliä ja kauppatieteilijöitä, jotka puhuu muita kieliä. Niin se, että ehkä mä en tiedä, että olisiko se niin, että sinne pitäisi saada pikkasen väljyyttä myös sinne niin kuin korkeakoulumaailmaan. Nythän se on ahdettu tämmöisen aika tiukkaan putken, että nopeasti työelämään, mutta mihin työelämään ja millä taidoilla. Et se on ehkä semmoinen asia, missä vähän haastaisin. No, niin. Tässä ehkä vielä niin kuin yksi iso huolenaihe, että sen lisäksi, että meillä on kielten opiskelun suosio vähentynyt, meillä on myös vaihtoonlähdön opiskelusuosio vähentynyt tosi kovasti. Tämä on niin kuin se, että meillä, ja tämä on ennen kaikkea tuonne korkeakoulupuolelle, että se on tosi merkittävässä roolissa siinä kielitaidon vahvistumisessa, on se vaihtokokemus. Ja tämä on niinku asia, jota me ollaan kanssa seurattu tässä kaikkien saksalaisten muiden instituutioiden kanssa Suomessa aika huolissamme tätä opiskeluvaihdon. Edelleen siis Saksa on tosi suosittu vaihtomaa, mutta lukumäärät vaan laskee. Mikä sitä selittää? Onko mitään? Mä luulen, että se on pitkälti juuri tämä, että jos ajatellaan, että minkälainen on se paine, kun menee yliopistoon siitä, että missä ajassa sieltä pitää suoriutua ulos, niin tukeeko se siihen, että mene tutki, kokeile, haistele maailmaa, oppi muuallakin, vai onko se sitä vaan, että äkkiä ulos, että saan niin kuin maksimaaliset edut, mitä tarjotaan ja muuta. Mä luulen, että nämä on sellaisia asioita, missä voidaan oikeasti politiikalla myös. Mä otan tähän loppuun vielä tämmöisen pienen ennustuksen teiltä, että jos te olisitte nyt lukiossa, tai hetken mennään vielä vähän kauemmaksi, että joudutte valitsemaan, minkä kielen valitsisitte tämmöiseksi valinnaiseksi kieleksi englannin ja ruotsin rinnalle? Mä ottaisin Ranskan. Ranska. Sä ennustat, että se on tulevaisuuden mä en tiedä, onko se niin tunnistettu tulevaisuuden, mutta siis ennen kaikkea sen takia, että ranska on aika hankala kieli suomalaisille oppia, jolle se tarjoaa hyvää pohjaa sitten opiskella myös muita kieliä jatkossa. Okei, entäs Lotta Westerlund? No mä oon ehkä vähän tylsä ja valitsisin sen saksan. Että kyllä mä menen tuossa vähän niin kuin numeroiden perässä, että se on oikeasti, jos ajattelee Suomen niin kuin talouselämän, aika kannattava kieli osata. Kiitos vierailusta Mikko Vieltojärvi ja Lotta Westerlund.